Mennäänkö me defaultin asiaan? Siellä ei pari oo kuin rakettia ja mavia ja pari CPUta. Joo. Millä pitää? Okei. Pull up! Pull up! Altitude, altitude. Enfield, passing waypoint 2 at 7000. Enfield, on station at bullseye 1, 1, 2, 4, 350 at 7000. Kenikset unohtuu. Aamulla on ready, para green. Ei tykännyt, jos lähdin taksiin. Joo. Mieti, että vetäis. Paljon meillä on matkaa? Oo, on tässä matkaa. Vetäis tota ilmassa. Ihan kuivaa, voin mä tässä ootella. Mä itte kanssa. Niin. Köhö!
Yes. Eipä sillä kun ei tarvita GPS-pommeja tai muuta, niin ei se alini on niin vaikaa. Se onnistuu ilmassa tarkemmassa, tai siis tarpeeksi tarkassa. Voisin kuvitella. Hyvin saan videolla tuon. No se on hyvä. Mitähän sit videolla on? Ready täysille. Roll. Joo, selvä homma. Tuo on vähän korkoja tossa. Lennetäänkö nyt sitä kohdasta? Eikä. No siis me ollaan just waypointtia kohti menossa nyt. Haluat saada, että kierretään. Lennetään kohti. Joo, suoraan niin tuota, kakkoseen. Oh. Ei kun hetki, me ei pitää mennä muuten ykkös waypointtiin, sori. Menossa ykkösellä. Hyvä, sieltä tulo. Ootellaan, että sieltä tulo hyvä. Joo, selvä. Joo, mä nyt otan sitten fensin tässä vaiheessa. Joo, selvä. Fan 75. Tää on 5 tonnia leveli. No 5300 vähän lipsa. No, se on hyvä olla.
Mä oon joskus, kun mä oon turvannut just kriittisessä vaiheessa, että mä saan alaimettua niihin konepiikossa. Pienessä konepiikossa. Just. Joo. Okei, okay, Group ID 1, kello 1. Kuitti. Sulla on frapsi päällä. Joo, tässä joskus siihen kyllä laittaa frapsia ja kokeilla vähän sitä. Music on. ECM. Pitää opetella vähän previityä nyt, jotta on viperia varten. Tarkoittaako toi sitä, että DCM transitti? ECM päälle, yleensäkin se valmiustila. Mikäs lähet? Jaa, tuota ees kyllä muista. Hyvä kysymys. Pitäisikö tästä vetää pikkusen rundia tässä, että sä saat tehtyä sen ennen kuin me ollaan tuolla perillä. Tää riittää, mitä mukaan. Tossa puolustuksia kannattaa. Joo, okei. En muista, mitä se ilmassa.